Tällä kertaa olisi sitten vähän isompaa koivukuitua, niin tästä ihan niinku tukkikalimeria osa, mitä otetaan kyytiin. Saadaan tuolle meidän isommallekin lapikoneelle jotain pilkottavaa. Ei tarvitse aina pelkästään palaksilla napuutella kaikkia koivuja, saadaan hakkipilkkeellekin sopiva kokoista. No sen kokoista aihiorunkoa, että saa pilkottua ihan 4-5-50 uunipuutakin. Ei tarvi niitä ihan ranteen vahvuisista napuutella. Suurimmat jätetään ihan tuohon kuorman päällimmäisiksi sitten, niin niistä saa kivasti kenottua siihen semmoisen kasan. Erotellaan ne tuohon sivuun vielä tässä vaiheessa. Oli nuoskakeli, tuossa välillä nähtiin alimmat vähän jäätymään kiinni, kun nyt taas pakastiin. Pitkä päivä takana aamusta asti ajettu polttopuukuormia asiakkaille. 4 keikkaa oli eri puolille tuohon Etelä-Karjalaan. Niin Lappeenranta kuin Imatrallekin. Ja Otseno on siinä ohessa. Noin 8 tuntia meni niissä polttopuuvientikeikoissa. Ja sitten vähän kuivaa molastettiin ja otettiin siitä samalla vähän esittelyvideokin. Nyt sitten vielä lähdettiin ajamaan näitä, no nyt ei hyvinkin. Lähdettiin ajamaan vielä näitä koivurakkoja huomiselle pilkottavaksi. Vaikka sunnuntaipäivä on, niin sehän ei ole kuin kiireinen työpäivä meille pienyrittäjille. Lepopäivästä turha haaveilla tähän aikaan vuodesta. Sitten sunnuntaita pitää lepopäivänä, jos siinä tekee vain 12 tuntia työtä normaali 14 sijaan, niin onhan se tavallaan lepopäivä. Vanhasta kuivamosta on vielä yksi kenno rikki, se pitäisi vaihtaa huomenna ja sitten saa tosiaan se parikymmentä mottia pilkottua puita sinne kuivumaan. Tää on vähän reiluman kokoista rankaa pilkottavaksi, niin näistä tulisi vähän nopeammin. Viikolla tehdään sitten sitä haketusvideota. Siinä nyt olisi tarkoitus testailla sitä uutta kuvakulmaa, että laittaa kamera nosturi ja toivotaan, ettei se ole hakkuri sisällä, vaan että se pysyisi siinä nosturissa koko haketuksen ajan kiinni. Saataisiin siitä vähän uutta perspektiiviä tähän videoihin. Tiheä
ainakaan rikkaiden kärri, niin on karikat tuttu välissä vähän pyörivät turhankin kanssa tuolla eessä. Jää herkästi vähän kiinni kouraan. Kuusi karikkapari on tässä kärrissä, niin optimoitu just, että pystytään ajamaan lyhyttää rankaa ja sitten risujakin tarpeen mukaan, niin ei pääse karkailemaan välistä ainakaan niin helpolla, mutta välissä on puutavaraa, jos vaan jopa liiakin tiheä, niin oikein mistä välistä kouraa sovittelisi. Voi kyllä siinä mielessä ilkeä puulaji, vaikka se on vaan 3 metrin pätkää, niin jää sitten just tolleen vähän keikkumaan sinne kuormaimeen. Sinne jäi joku, mikä sinne jäi alle? Sinne pieni koivukuidun palaa vai mikä, kun tuon noin keikkoon? Jaa, sinne jäi koivu oksa tuosta toisesta. No, painetaan pohjaa asti, menee sinne. Menee varmaan 2 kuormalla, kun tästä nyt otetaan, niin sitten on vielä 1 kuormallinen ajettava. Mitä jos se ei siihen menisi, niin meillä on tuossa vieressä tulossa 80 mottia lisää koivua toiselta myyjältä, niin samaan tien varressa ihan tuossa muutama 100 metrin päässä, niin meidän loppuun nosturista nostuteon kesken on niin painava koivu. Tosiaan tulee toiselta myyjältä 80 mottia, niin nehän voi sitten tähän jää, niin ottaa ne samalla kuormalla, kun ottaa sieltä. Niin se on ainakin yksi, mitä ei kannata nykypäivänä niin paljon vajaita kuormia ajella. Tulee kyytiin sieltä. Karikka siellä ja seuraavakin voisi mennä omalle paikalle. No. Noin. Kevät aurinkokin jo sen verran alkoi paistelemaan, että eilen oli aurinkoinen päivä, niin kattelin noita paneeleiden tuotteja, 43 kilowattia tuli nyt siitä uudesta paneelikenttästä ja reilu 10 kilowattia vanhasta paneelikenttästä. Ihan kohtalainen tuotto, osa paneeleista on vielä lumeessakin kaiken lisäksi. Ei ihan maksimihyötyjä niistä vielä saada. Pari parasta tuntia riittää jo käytännössä palaksi pyörittelyyn se sähkötuotanto, että ei tarvi ihan kaikkea ostaa. Keslon nosturi kyllä just passeli T190 Valtraa ei yhtään oikeastaan pienempää eikä isompaa kannata tällaiseen laitella. 8,5 metrin ulottuvuus riittää hyvin, että saa 2 lippua ajettua tuota 3 kuitua kärriin.
10 metrin ulottumalla oli se varmaan liian hutera. Loppus koneesta paino kesken niin sanotusti. Mikä meillä oli siinä vanhemmassa 6-tonnisessa, se 6,5-metrinen keslapatu, niin se oli taas vähän tynkänosturiksi, että se oli melkein joka paikassa liian lyhyt. Tämä on niinku semmonen sopivan mittainen. Tämä aika yleinen pituus, että tämä 8,5 metriä alkaa nykyyn ostureissa olemaan, ellei ole 10 ja sitten isommat. Ne toimii ihan näppärästi niin hakkurisyötössä kuin kuormauksessakin. Ja joku kysyy mitä varten, että on kouran letkutettu kokonaan vasemmalta puolelta, kun yleensä ne menee näissä vakiona molemmin puolin tuo letkutus, niin siihen on semmoinen selkeä syy, että hakkurisyöntö se tuo oikein puoli kouraa ottaa herkästi osuvaan sinne hakkurin kitaan ja siinä sitten on aina letku poikki siellä kidan reunoissa, kun on aika teräviä peltejä, niin se katsottu parhaaksi letkuttaa vasemmalta puolelta. Silloin ei oikealla puolella mitään herkästi särkyvää hakkurisyöttöhommia ajatellen. Tässähän kun vaikka koura vaihtuu, niin tuon letkutushan pysyy samana rotaattorin osalta, että sitten vaihtuu vaan kouran niin kuin käyttöletkut tuonne, mutta rotaattorin läpi kulkee tässä tosiaan, ettei tule enää niitä. Tai rotaattorin läpi eli kulkee vanhemmissakin, mutta ne on niinku piilossa tuolla sisällä, ettei tule niitä sivuilta törröttäviä letkuja, mitä vanhemmissa kouran malleissa oli ja vanhoissa rotaattoreissa. Ne lähti suoraan sivuille molemmin puolin. Mikä on kyllä erittäin hyvä uudistus, ettei niitä ole silleen enää niinku ennen vanhaa. 6-tonnisissa oli vielä G20-koura, missä oli toi vanha tyylien letkutus. Tässä ei ollut kourasta kiinni, rotaattorista se on kiinni. Vanha Winner-tori, niin se tuli sivulta tosiaan se letkupuoli siinä, niin ei ollut oikein hyvä. Kasaltakin jos sorttu vähäkään puuta kouraamasta, niin se oli äkkiä se letkunippa sivusta poikki. Päivän puuta jettu siinä vaiheessa. Tästä täytyy nyt kehua, mitä tätä nyt on meillä käytelty tätä uutta Keslaa, niin ei ole kyllä yhtään letkua tarvinnut vaihtaa. Nuo nyt vaihdettiin silloin heti alkuunsa hakkurisyöttöä varten. Nuo letkutusta on vasemmalle puolelle, mutta sen koommin ei ole kyllä letkuja mennyt, että ne on niin hyvin suojassa. No nyt sinne jää taas kivasti yksi pikkukuitu väliin. Tuleehan, no käynyt silleen, auto olemaan kyyvissä. Molemmat vähän eteenpäin hyvä. Saisi mennä vaikka reunaa kohti. Niin. Tottua vähän kurkottelemaan tänne kasalle, pitää seuraava kierros, kun tulee hakemaan, niin heittää eri päin tuo kärri tuonne vasemmalle linkkuu vähän. Tulee niin kova jäinen lumipekka, ettei kehtää sitä kärrin perää sinne ajaa, kun valot on muuten silppuna samaan tien. Taas virkavalta meitä muistuttaa, että ne pitäisi toimia näissäkin vehkeissä. Tarvetta Junkkari HJ500 laikkahakkurille, niin saattaisi tulla tuossa hyvin pian myyntiin mahdollisesti vaihtaa heisohakkiin. Rumpuhakkuri meillä tuo laikkahakkuri, niin nyt voisi joku vaikka ostaa suoralla kaupalla, jos tarvitsee. Niin pari vuotta vanha tosiaan se Junkkarin laikkahakkurit ei ole vielä pilattu. Vaan niin paljon hakeetettavana noita risuja lähinnä, että ei oikein toi laikka ei ole optimaalinen siihen hommaan ollenkaan.
Sitten kun tulee taas eolajätettä ja hukkapätkää, niin nekin voisi rumpuhakkurista työntää läpi laikkaahan. Niitä nyt on turha alkaa semmosia pätkiä paljon työntelemään. Että. Katsotaan, niin on vähän tasattua tuon. No, tasaa nyt tällä hydrauliikan nopeudella ja tarkkuudella. Sen verran saa kuitenkin. Ei hirveesti jää töröttelemään noita risuja tuolta. Isäpappa oli huomiseksi vähän klapittomista, kun tekee näistä koivuista. Parikymmentä mottia klapia kuivuri, kun me laittelee se kenno sinne. Tulee nippu lähemmäs. Hienon näkö. Okei, iso koivuoksa siellä mukana. Passataan tuulle. Tää on hyvin oksasta koivua taas tällä kertaa ollut. Ei, toi karsina tulos ihan paras mahdollinen ollut motolla, mutta harvemminpa se koivu nyt oikein siistiä on. Hyvin ilkeitä motokaa karsia ja sitten kun on just moni harrastaja. Ja osassa koivuista kun menee oksat niin tiiviisti puussa, niin ei meinaa oikein ottaa noihin motokarsimateriin. Ja ei taas istu mitenkään päin. Siinä suht passelisti. Samaan kourolliseen kaikki. Kaikki pikkupuun, ne on helpompi. Tasaus nyt meni taas ihan päin hokkia. Siinä ja sit katsotaan mikä jättijärkele täällä on seuraavana. Tää on jo komea kokoinen koivupölkky. Mitähän tuo olisi 40 sentin luokkaa tyvipätkä.
sekään ei oo. Kun on se irrottanut, niin se voi tarrota toiseen koivukkiin, niin että sekin oli joku oksakäkkyrä, mutta ei onneksi. Tää on muuten joku ylin pitkä, tää ei kyllä 3 metrin koivu. Laitetaan se tonne perää keskelle, niin se ei haittaa siellä. Roikkua sieltä sitten. Isojen väliin saa vielä noita pienempiä kuittuja jonkunmoisen pikkukourallisen tuolta, mitä yrittää ottaa.
toiseen reunaan. Sitten ei ole enää kuin yksi kourallinen keskellä ja kuorma on täynnä. Päälle vielä pari pientä, kun tuolta nappasin. Ihan hyvä, mutta jossain kohtaa siitä on haittaa, kun tässä heilotettua nippu pystyy ja tasattua. Kohon mahtuu vielä tuo viimeinen isompi tuosta reunasta. Tämmönen koivun kuormausvideo nyt sitten tuli tehty. No niin, siinä tuli talven ensimmäiset persliuvut sitten loppu vähän vauhti kesken, niin ja sen myötä pitokin. Sitten nätisti peruutelle ojaa, ei muuta kun me teetään kuorma pois ja yritetään uudestaan. Joo, hei, siinä sitten muualta, kun mä tää kärri tyhjiksi yrittää nostaa kärri sen jälkeen takas tielle ja päästä sitten jatkamaan matkaa, mutta meni nyt sitten kokonaan kuormateko uusiksi niin sanotusti. Toinen kuormaliinakin on nyt tuolla vielä kärrissä silleen, että se on tuolla penkkaamasta ja en viitti kyllä tuonne väliin mennä sitä irrottamaan, että se on nyt vaan tuo takempiliina kylmän viilesti nykästämään poikki ja puut vaan tosiaan pidottamaan tähän tiesivuun nyt. Tästähän nyt ei ole mitään mahdollisuutta päästä edeltä mäkeä ylös, kun se on nyt surittu kerta kertaalleen liukkaaksi. Niin yritetään sellaista, että haetaan alhaalta tyhjällä koneella uusi vauhti ja käydään kääntymässä. Ja tämä toinen vaihtoehtoinen reitti, joka kiertää nyt sitten 15 kilometriä pitemmältä. Että se on oikeastaan ainut vaihtoehto, kun nopeus ei kerta eka yrittämälläkään riitä, niin turha sitä uudestaan lähteä kokeilemaan. Nyt selvittiin vielä vähillä vaurioilla, kun kärri meni tuohon heti alkuun se nätisti ojaan. Ja ei luisuttu kuin kymmenkunta metriä taaksepäin. Kalusto jäi ehiksi tosta, kun olisi mennyt ton koko rinteen tonne alas, niin olisi voinut olla koneet nuri kaikki. Tähän mokoomaan teeläiseen, kun ei ketjuja talvikelille saa, niin tää on vähän puua, jos saada tämmönen. Ja kun nytkin keli alkaa lauhtumaan taas pakkasten jälkeen, niin on niin mahdottavaa liukkaaksi vettämään. Olisi vielä kerran yhden kuorma ajamaan ennen kuin se liikaa lauhtuu, mutta on näköjään nyt jo vähän liian lauhaa. Tuo liina on tuossa parteenpasta vaan poikki, mutta ei vähän minkään näin. Tähän meni. Vai lähtikö irti? Taisi lähteä irti. Katos vaan. No niin, sehän lähtikin vissiin tuolta. Sen verran on nyt kähtänyt ojaa ajaessa. Niin se onhan sitten vaan kiinni. No, sehän lähtikin irti. Hyvä. Säily liinakki ehjänä. Ei tullut minkäänlaisia vaurioita sitten tässä. Ellei kärristämme nyt takaa valot, se on mahdollista, mutta ne nyt maksaa ne talvunkopiot 3 € kappale, niin siinä nyt on hyvin halpa vaurio, jos sitten takavalot vaan meni. Tää
on nyt mätettävä ihan tyhjistä ja kärry, että sen saa kuorma-ajalla nostettua takas tielle, kun eteenpäin me ei tästä päästä. Tää on niin liukas tää mäki, niin on painut suunta vaan taaksepäin. On kyllä vielä tyhjällä kärrilläkin siinä ja siinä, että pitääkö raktorirenkaat edes peruuttaisi tässä vai mennäänkö minne suuntaan liukuen. Kerran putkeen tälleen viikonloppuna nää homma, mutta meillä nyt on ollut koko tammikuun yhtä vastamäkeä, niin jatketaan samalla linjalla. Niin. Kello on sen verran paljon, että ei tässä varmaan liikennettä ihmeempi tuu, eikä siellä niistä kattoo niin meidän menoja, että oli viimeiset, joten ei ole tuntia ainakaan kukaan liikkunut, niin toivotaan, ettei seuraavaakaan tuntia liikku, niin saadaan kuorma uudestaan kyytiin ja päästään pois. Tässä ei mitään ohituspaikkamahdollisuutta ole, kun me aletaan sitä uudestaan lastaamaan, niin siitäkään me ei oikeastaan päästä mihinkään suuntaan, kun jos me väistetään, niin me ei päästä tätä mäkeä vajalla kuormalla ylös, eikä päästä kääntymään, niin kerralla sitten vaan lastettava kyytiin, vaikka joku joutuisi vähän oottelemaan. Purku on aina kyllä mukavaa. Tää on niin nopeita. Niin. Sitten kun sen yrittää takas saa kyytiin siististi, niin se on taas paljon hittaampaa. Saataisiko me tuosta
jo kärriä nousemaan, että saatais. Statti. Onpa kyllä perhaan liukas mäki. Kärry nyt kuitenkin tiellä ois. Kerätä liina pois ja yrittää sitten kääntää toiseen suuntaan koko koneen. Tee taas uusi yritys, ei muuta kuin lastataan kuorma takas kyytiin. Tuolla meidän kaivukuitu lukuun ottamatta kaikki piti tosiaan pois mättään. Kolme pikku koivukuidun rihmeliä sai olla kärrissä. Sen verran löytyi tuossa pitoa, kun vähän valutteli ekana mäkeä alaspäin, päästiin sitten tyhjällä koneella se ylös kuitenkin. Ja siellä oli sopiva vettä, aukko siinä, niin päästiin vielä suht helposti kääntymään ympärikin. Ei tarvinnut mahdottomia matkoja ajella turhaan. Nyt sit vaan yrittää varovasti lastaa kuorma kyytiin ja toivotaan, ettei ainaskaan käy sitä kavioita vaihtoehtoa, mitä tässä voi käydä, kun saadaan kuorma melkein kyytti, niin tää yhdistelmähän lähtee valumaan tästä jäisestä mäestä alaspäin ja sitten istutaan itse selkä menoon suuntaan. Niin siinä tullaan ilkeen kiire pyöriä ympäri, sekin on joskus koettu. Niin toivotaan, että se nyt onnistutaan tällä kertaa sitten välttämään. Kovaa sanaa, kun ei olisi tullut myytyä sitä auraa tuosta keulilta heti miten talven alussa, niin nyt kun olisi ollut se aura paikalla, niin sen olisi voinut jyntätä tuohon tiehen kiinni. Etunostolaitteet on kaksi toimisen, niin sen olisi saanut painettua siihen vähän. Niin se ei olisi se lumiaura ainakaan luistanut mihinkään tuosta eestä. Niin saisikin tähän lastausvaiheeseen vähän turvaa ja pitoon. Saa isoimmat puut nosteltua tuohon vähän sivuun. Näitä pienempiä ekana kyytiin. Tuo on hienoa, kun saatais mahtumaan saman määrän koivuja tähän kuin edelliseenkin kuormaan, niin sanotusti. Samat puut mahtuis samaan kuormaan uudestaan pinoten.
sitä voimakesken. Joutuu ylämäkeen nostelemaan niin sanotusti. Huvissaan tää ei tietysti näitä yhtään kaltevalle tää mäki tässä, mutta oikeesti tää on aika jyrkkäkin tuonne loppua kohti. Tää nyt tuu taas mitään, kun ei saa puitakaan pysymään kärryssä.
kärri ole sen verran täynnä, nyt pitää vähän varoa kuormaa heiluntaakin, että varmaan jolla kun heilottaa sopivasti, niin lähdetään muuten vielä alamäkeen koko yhdistelmä. Takapainoinen ainaskaan. Mä vien aisapaino tässä vaiheessa, niin sitten liuutaan pian mäkeä alas. Kärryssä mokomassakaan, kun ei ole jarruja, olisi aivan eri tilanne, jos siinä olisi jonkunnäköiset jarrut. Sehän olisi paljon turvallisempi tälleen. Se olisi kyllä paras mahdollinen, että se olisi tulla katolla se nosturi kiinni, niin siinä jäi sitä kokonaan tämä pystypuomi näkökenttästä ja letkuhässäkkä pois. Niin
tekisi paljon pitemmälle ja paremmin.
mitään isompaa enää täällä. Minkä puolellakaan jäljellä meillä on vaan tää yks yli pitkä. No, sekin passaa hyvin, se pitää tulla seuraavalle karikalle. Seuraavalle karikalle asti, niin lyykää se nyt vaikka tohon reunaa sitten. Vaihtoehtoinen reitti ja otetaan uusi yritys. Täytyy käydä vielä putsi tuomassa uudestaan kiinni. Katsotaan miten meitin käy. Kyllä se sitten lopulta kuorman ajo onnistui. Päästiin kiertotien kautta sitten perille onnistuneesti. Ilman sen kummempia lisää kommellutuksia. Niin tuli vähän laskeskeltua samalla valmetin polttoaineen kulutusta, niin en kyllä tuohon mittaristoon luota yhtään mitään tuo laskee, että meillä olisi mukaan mennyt 22 litraa polttoainetta 3 tunnissa tuolla kuormatessa ja ajaessa, niin ei kyllä varmana pidä paikkansa. Ja mittarikin on laskenut täydessä tankista kuitenkin jo vartin verran suunnilleen. Tuo taitaa olla kyllä aika tuulesta tempata tuo kulutuslukeo, mitä tää ite lasken. No huomenna se olisi sitten puitten pilkotaan ohjelmassa pyhäpäivän kunniaksi. Näillä nyt mennään. Ja niin siinä ojaa päräyttäessä kun se luisu, niin semmonen 1.5 tuntia ylimääräistä aikaa, kun purki kuorma ja kasas uudestaan ja sitoo uudestaan. Ja ajoo sieltä pitemmän kiertotien kautta, niin saatiinpahan nyt kuitenkin puut kotiin.